Siinä on haukku on pahalla päällä. Tai en mä tiedä, se vaan niinku juttelee. Kertoo fiiliksi. Moikku. Se on isompikin haukku. Ei mitään, kiva haukku. Haukun kanssa tarvitsee aina vielä jutella. Joo. Kävin tuossa, lenkki jatkuu ja kävin tuossa oikein kaupassa ja tajusin semmoinen, että kun joskus mä olin niinku semmoinen tavallaan niinku, no joo, baariyrittäjä, eli meillä on kahvila, mistä mä vähän muokkasin, kun se kahvilatoiminta ei täällä Vuorsossa oikein ole kauhean kannattavaa, niin pääsin siihen kylkeen pyöräkaupa, pyöräkorjaamo ja sit mä pääsin siihen vielä matkapaariin. Ja matkapaari oli pikkusen semmoinen raffimpi firma, eli en mä sitä painoa tai mikään firma, kun se oli niinku tavallaan keksitty nimi. Semmoinen mainostus niinku nimi. Ja mutta on se sillä, että kun alamiehet innostuu, mähän painoin sinne halvat hinnat. Sitten käytiin vähän järkeä noissa hankinnoissa. Sitten katsoin vähän hintalaatusuhdetta Alkosta, niin kaikkein paras hintalaatusuhde on Campina. Ja tää Campinahan on sillä, että se on tutkittu oikein, että se on teekkareiden suosiossa. Teekkarilla joku Campina Keroki. Eli se on sit niinku tieteellisesti tutkittua tai matemaattisesti tutkittua faktaa. Ja se puree makumaailmaankin sit oma juttunsa. No, sitten mä olin ravintolayrittäjänä tavallaan kaikkien muiden toimien ohessa, niin tajusin semmoisen asian, mikä tuli taas kaupassa äsken mieleen, että kun valitetaan täällä, että kun ravintolat ei enää vedä porukkaa ja kaiken näköistä on tyhjää ja niin kuin on tyhjää vähän muutenkin nykyään joka kaupungissa. Tiedätkö te muuten mikä on niin kuin Etelä-Suomen tavallaan, en mä tiedä onko se niin kuin liiketiloita tyhjiin tai autioin, vaan yksi ihan kärkipäässä. Aivan karmea menestys kaupunki menneeltä ajalta. Oli kauhea suksee. Tuo on sitten viimeinen lepopaikka sitten ennen sitä hautuumaata. Ai, ei passaa kävellä läheltäkään. Niin, no se on Salo. Ihan vitun kuollutta. Vaikka on niinku hyvä vesistö. Salon kaupunki on tehnyt helvetisti hommia. Niillä on niitä kesätorstaita. Mutta se on vaan jotenkin, en tiedä mikä siinä on. No kuitenkin. Niin tää ravintola-alan yksi pahin kilpailija, mitä niin, ei oikein kukaan meinannut tajuta, niin oli tää kauppojen aukiolojen vapautuminen. Se tuhosi tän Suomen liike-elämä niin kuin palvelualalla aika tyysti. Ja, eli kaupat, kun saa olla isot kaupat auki, niin se tappaa pikkukaupat, kioskit. Eihän Vuorsossa ole enää ärkioskiakaan. Silloin se menee. Ei ole Loimaallakaan ärkioski. Loimaalla lähin ärkioski on Huitissa. No kuitenkin. Eli se tappaa nämä systeemit. No sitten. Mikäs toinen siellä kaupassa on? Mikä on niinku semmoinen paha homma ravintolalla. No se on semmoinen, että kun sä menet kattoo sinne kauppaan, niin siellä on siellä juomo-osastolla aivan törkeet hyllyt, hyllyjonot, kylmähyllyjä tai niinku kylmälaitteita, mitkä on täynnä kaljaa ja lonkeroa ja kaikkea muuta. Tää muuten tappaa logistiikalla. Tää matkahuolto ja posti ja sitten näitä saatanan boksit. Näitä on joka paikka täynnä. Palvelu lähti. Se on näissä. Monne on niin, tostakin jo vähän kokemusta. 7 vuotta. Joo, niin. Elikkä se, että kaupat on ruvennut myymään kylmää juomaa edulliseen hintaan.
Ja sitten niitä painetaan pussikaljana tuolla ja pussilonkeroa ja pussisiideriä, mitä juodaankaan ympäri kyliä. Ravintolat siinä ihmettelee sitten. Ja siellä niinku pahimmillaan katteli Forssan vanhassa siinä torikeskuksessakin, siellä oli K-kauppa, niin siellä oli jo sillä lailla, että siellä oli joka helveti kaljapanimo roudannut omat kylmäkaappinsa ja markkinoi siellä omaa tuotettaan. Kylmänä totta kai. Kuinkas muuta? Niin kyllä tääkin on sillä lailla, että kaupan alan analyytikot hän tän on tutkinut ja tehnyt sitten tämmöisiä johtopäätöksiä ja luonut tämmöisen markkinan. Vai mitä? Nyt kyllä meitä ihmisiä vaan ohjataan ja muutetaan maailmaa. Et se on niinku tuo maailmallakin näkee esimerkiksi, jos sä menet Aasiaan, niin siellä on sama homma. 7-Eleven janot painaa siellä ja ravintoloita vierissä, mutta tyhjiä on nekin suurin osan aikaa. No sitten tää, että jos niinku ruvetaan oikein ravintolabisnettiin, niin siihenkin löytyisi heti yksi kova, että jos mä nyt ravintelin pistäsi tai tämmösen baarihommiakin takana niin 31 vuotta ja katsellut vähän maailmaa, niin jotain siitä sit saattaa tietää punaisia päin. Täällä kauhealla liikennemäärällä, mennään, sakot tulee, voi. Noniin, kyllä mä pistin semmoinen baarin, kun joku nimi saattaisi olla vaikka PPH Bar and Lounge. Lounge on nykyään. Lounge on aina kova sana nykyään. Niin semmote ja se PPH on pilua, persettä ja huvituksia. Ja kyllä se vaan fakta on, että niillä se porukka sit vaan niinku houkutellaan. Elikkä tästäkin on ihan käytännön esimerkki tämmönen, kun ihmettelin, kun siinä Aasiassa on siinä Pattaja ja Jomtieni välillä semmoinen 5 kilometriä. Ja sehän on siis se Pattaja on aivan täynnä baareja. Siellä on maailman eniten anniskelulupia per 4 kilometriä. Ihan törkeä rytöpesää, jos niin sitä hakee ja ajattelee sen sillä lailla. Muuten helvetin hieno kaupunki. Niin siinä oli sitten semmoinen, siinä välissä mun yksi kaveri myi baaria. Se pisti siihen golfibaari ja houkutteli golfaajia, mutta siellä on niitä golfikenttiäkin oli yhteen aikaan 45 kansainvälistä kenttää ja 50 täysmittaista kansainvälistä kenttää ja 50 kilsan säteellä. Ja ei se sit oikein lähtenyt. Ei siinä oikein mikään lähtenyt. Mä sit aina kun mä sitä vetelin ohi mopolla ja lavataksilla ja millä tahansa, niin kattelin ja seurasin sitä ja se myytiin 2-3 kertaan ja aina tuli uusi yrittäjä ja ei mitään tapahtunut. Ja sitten yhtäkkiä tapahtuikin semmoinen muutosta. Sitten se olikin vähän enempää, se oli aina täynnä. Tässä oli porukkaa todella paljon. Semmoisella samalla periaatteella toimii, eli on baari, tiskipöytiä ja biljardipöytä 1 tai 2. Musiikki soi saatana lujaa. Ei mitään ihmeellistä. Sitten yhtäkkiä se olikin ihan täynnä aina. Mä rupesin, että ei vittu, nyt on pakko pysähtyä tuohon ja tsekata, mikä tässä nyt oikein on. Ja miettiä. Mä oon sellainen luonnostaan utelias. No, mietin ja menin kattoon ja sen nimi oli semmoinen kuin TTM, eli sama kuin Helsingissä, Don't Tell Mama. Eli homopaikka. Mä et ei kai jumalauta, tää tällä pelkällä homonimellä tässä niinku pärjää. Et ei kai niitä saatana Helsinki Don't Tell Mama TTM-porukat tänne paina. Et mikä tässä on? Ja en mä sinne mennyt sisälle katsomaan, mutta sillä kauempaa tuntui, että ihan kansainvälistä, lähinnä englantilaista porukkaa. En katsonut kyllä tarkemmin, vittu olisi tarttunut. No kuitenkin. No sit jälkeenpäin nyt ihan
mä vasta hokasin, että jos Thaimaassa on paljon baareja, pesuloita ja sitten on hieromalaitoksia. Se on tämmöitä perushieromakoppeja. Niitä on vähän tullut Suomeenkin ilmeisesti. Vasta tuossa tajusin ihan just äsken, että jumalauta, siinähän on leidareitten hierontapaikka. Todella aktiivinen. Mainostaa todella paljon ja ihan mutta tytön näköisiä leidipoita. Kovia hieroo sellainen tyrärytky jumalauti ja siinähän on ilmeisesti nyt käynyt niin, että nämä leidarit on ihan siinä vieressä. Ne on kuitenkin vähän särmempää porukkaa, eli ne tekee päivät töitä ja hieroo ja kaiken näköistä. Niin ne et ole varmaan ruvennut siinä käymään ehtoolla iltasella ja se on vetänyt sitten ne asiakkaat sit siihen, eli PPH. Se voisi olla kova nimi ja ei saa käyttää, mutta ei ole pakko. Niin kuin jos nyt joku tajuu mainostuksesta ja markkinoinnista jotain, niin markkinointihan on siitä hieno asia, että ei sun tarvitse keksiä mitään itse. Se pyörä on keksitty jo moneen kertaan. Telapyöräkin. No, kun se markkinointi ja mainostaminen niin menee niin, että katot, mitä muut tekee ja miten ne pärjää ja painat sillä. Sitä samaa. Katot maailmalta, mitä menee. Lähtekää niinku, jos nyt on sillai. Tuossahan nyt mäkin pistin, että kyllä Suomessa töitä on, kun vaan joku viittis tehdä, niin kyllä se vaan sillä lailla, että jos ei ole töitä ja ei niinku ihmettele, niin kannattaa lähteä vähän maailmalle vähäksi aikaa, vaikka reppureissa ja keksii uusia ajatuksia. Sieltä voi tulla takaisin ja keksiä jotain jostain asiasta, niin sä voit tulla vähän ajan toista miljonääri, kun sä vaan hokaat sen. Ei mitään, kato, siellä menee. Ai, V8 ja ui. Noniin, moikku.